Moi! Tässä on Petri Ranta Hyvinkäältä. Hyvää joulua kaikille. Mä halusin avata tämmöisen paketin, joka mulle lähetettiin, ja lähettäjähän toki haluaa pitäytyä tässä salaisena, niin me ei hänen toiveitaan loukata, mutta käydään kuitenkin näin jouluaaton kunniaksi korkkailemaan tätä, sillä kuten kaikki tietävät, pukilla on tänään vielä muitakin velvollisuuksia, ja meidän ei kannata pistää niitä kaikkia velvollisuuksia yhteen sumppuun, vaan tehdään nyt ensin tää näin kaikessa rauhassa naatiskellen, niin sit voidaan ensin jouluaterian kimppuun siirtyä. Ja sitten kun ollaan jouluateriaa yhdessä vietetty kameruksien kanssa, niin sitten ehkä päästään aloittamaan jo jouluradio. Tai ainakin pieni jouluradio. Katsotaan milloin pukilla tulee uni, ettei hän välttämättä sitten jaksa ehkä loppuun saakka. Tässä totuttuun tapaan ei kannata käyttää liian syviä otteita, niin ei sitten mahdolliset tuotteet tai lahjat tai kortit pääse liikaa vahingoittumaan siinä. Me ollaan tänään hellävaroen liikkeellä. Voi se olla, että jotain on jo tapahtunut. No oho! Ei kannata ehkä tulla katsomaan. Mä voin nostaa näitä tuotteita yksi kerrallaan, jos silleen saa sanoa. Elikkä ensinnäkin jokaisen tunnetun tubettajan paras ystävä, pakkausmuovi. Sitä on täällä jonkin verran. En nyt viitti trollata liikaa. Täällä kuitenkin ihan selkeästi on tunteella laitettu hommat. Oho. Ensinnäkin, joku on katsonut tarkkaan näitä videoita, se on pakko myöntää. Tämähän aukeaa aika syvästikin. Ei tää nyt pitää kiirettä, ettei tästä tule koko illan elokuva. Niin joku on ensinnäkin tiennyt, että minä tykkään Haripon Matador-mikseistä aika paljon. Kiitos vain. Siis näähän on yksi parhaimmista karkkisekoituksista, mitä maa päällään kantaa. Ainahan mä niitä himokkaasti kauppareissuillani olen katsellut, mutta viime aikoina ei sitten syystä tai toisesta ole tullut ostettua näitä hirveämmin. Ja sitten käännetään tosta. Tää on kyllä aika jännä juttu. Nyt puhutaan jo semmosesta tietystä mystisestä. Mystinen käänne. Koska joku on ollut todellakin jotenkin... Tää ei ole kevytkenkäisesti paketoitu lahja. Sillä Eddie Murphy kurkkaa 80-luvun elokuvassa Kultainen lapsi. Ja miksi tämä on tärkeää, niin on se, että mä olen myös YouTube-videoillani ilmoittanut joskus, että tämä on ikään kuin aikalaisensa sisarteos elokuvan Big Trouble in Little China. Ja siinä jotenkin tuli semmoinen, että nämä kilpaili aika... Joku väittää näiden olevan temaattisesti ehkä samanhenkisiä, ja mä en ole varma, onko mulla tätä nähtynä, mutta se on kuitenkin ollut puheissa, että tämä elokuva on selkeästi katsontalistalla, jos haluaa palata siihen 80-luvun viattomaan seikkailuhenkeen. Jälleen kerran. Mystinen lahjoittajamme on selkeästi katsonut näitä videoita, eikä vaan lähettänyt, mitä nyt sanoisi, jotain pakkausmateriaalia tyhjiltään. Sitten täältä kurkistaa myös huurteinen seikkailu, mutta onko tämä niinku Let It Go vai onko tämä Olafin huurteinen? Tai taitaa olla, tämä on Olafin huurteinen seikkailu, niin me ei voida sinänsä tietää, että miten se nyt sanoisi. Se on hyvä jatke. Mä oon kyllä vähän laulellut mukana näissä Frozenin avainjutuissa, että ei sinänsä kyllä Frozenkin aina pärisee. Kakkonen oli jo vähän silleen meh, mutta siltikin jäänyt vähän luuppaamaan ehkä päähän ne laulut, niin huurteisen seikkailun kanssa on sitten hyvä viettää joulupäivää. Mutta sitten täällä on jotain mystistä, mikä mulle todella suuren mysteerin synnyttää. Jari Peltosen Fadang, viattomuuden aika. Mistä tulee vähän, mä luen lukea täältä, että 9-luokalla 70-luvun lopulla ammatinvalinnan ope kysyi luokalta, mikä on tärkeintä tulevassa ammatissa. Melkein kaikki vastasivat, että se on, kun hyvä saa hyvää palkkaa. Peltosen Jari vastasi, että se, kun saa piirtää ja lähti mainostoimistoon töihin. Myöhemmin creative directorina niissä loputtomissa palavereissa hän piirteli edelleenkin muistilehtiöt täyteen ja alkoi ihmetellä, mitä hemmettiä hän siellä oikein teki.
Sitten hän sanoi itsensä irti ja palasi mielessään varhaiseen teini-ikään, viattomuuden aikaan. Siitä syntyi 60 ainutlaatuista piirrosta ja teinin omalla äänellä kerrottua tarinaa. Mielenkiintoinen konsepti, ja huomaan, että tämä tematiikka voisi jollain tapaa jopa sivuta omaa elämääni. Joten katsotaanpa tänne vähän ehkä aukeammille, että minkälaista tunnelmaa täällä sisällä voisi ollakaan. Tämmöisiä kuvatuksia täällä on, ja onkohan ne sitten vähän niin kuin lyhyitä sellaisia kirjoitelmia kustakin kuvasta, niin siihen pitää perehtyä sitten vielä vähän tarkemmin, että tämä on Arktinen banaani julkaisu yhtiöltä. Ja katsotaan, täällä on tämmöinen hieno ristikin. Tämä risti somistaa myös tämän kirjan takakantta. Niin se on mun mielestä aika jännittävää. Jännittävää kerrassaan. Mä luen tästä vielä. En mä nyt kauheasti lue kyllä. Kyllä täällä on niin kuin vähän semmoista teiniaikojen ilmeisesti tunnelmointia ja opettajista ja kaikesta jännittävästä pohdittu. Eli tää ei ole semmoinen yhtenäinen tarina. Tää vaan jatkuu niin kuin sivulta sivulle aina uuden kertomuksen voimin. Okei. Sitten me siirrytään vielä eteenpäin. Siirrytään kiireesti, koska meillä on kiire. Sitten. Koska kyseessä on Petri Ranta, niin tämä paketti ei olisi mitään ilman fetissiympyrän sulkeutumista näihin pyöreisiin muotoihin, joissa puhutaan 7-tuumaisista sinkuista. Mulla on 7-tuumaisia sinkkuja äärimmäisen vähän, koska mä en ole uskaltanut niitä mun soittimeen laittaa. Ja yksi niistä on esimerkiksi Pet Shop Boysin It's a Scene. Niin tää on varmasti tota loistava lisä mun alati kasvavaan 3 tai 4 7-tuumaisen vinyylisinkun valikoimaan. Tää on Central Line, Time for Some Fun. Ja mä en sitä silleen tunnista, mutta se on varmasti tästäkin huokuu vähän semmonen 80-luvun. Lukisiko täällä peräti 1983? Eli veljeni syntymävuosi, niin tästä kyllä huokuu semmoinen kiistaton 80-lukulaisuus. Ja vinyylihän on luonnollinen jatke siihen, mitä kaikkea Petri edustaa ja mitä kaikkea Petri keräilee. Säästin viimeiseksi. Elikkä täältä kurkistaa trollien maailman kiertue, täältä kurkistaa. Eli täällä trollien maailman kiertuessa pääsemme ilmeisesti, en tiedä onko täällä niinku DJ, vai onko täällä parturi, vai robotti, vai mikä lienee. Tääkin olisi varmaan semmoinen aika kova ASMR-video potentiaali, koska tässä lukee nimittäin Dreamworksin trollsin maailman kiertue. Niin tämä on aika tripauttava kokonaisuus. Tuossa on ikään kuin semmoinen kosminen kauneussalonki. Kun täällä on kuitenkin löytyy harjaa ja kaikkea, niin ei ole mikään turha vekotin. Tämä varmaan hyödynnettäisiin parhaiten sellaisessa YouTube-videossa, missä tätä koottaisiin ja ihasteltaisiin monesta eri kuvakulmasta. Tai sitten vaihtoehtoisesti myös ylhäältä kuvattu live, missä tämä aukaistaan silleen tosi rauhallissävytteisesti, niin silloin se video voisi palvella semmoisena pakona todellisuudesta ja ehkä myös rentouttajana. Tämä ei kuitenkaan ole mikään maailman pienin setti, niin kuin miten mä sanoisin, mä oon ostanut aina semmoisen 1/4 kokoisen laatikon karkeasti arvioida joku yksi pieni puu ja yksi pieni figuuri, niin tässä voi olla jo vähän enemmän koottavaa kuin sellaisessa. Ja sitten meillä olikin keskustelua lahjoittajan kanssa, että kirjeen saa lukea videolla, jos näin tahtoo. Ja mä aion heittäytyä, koska mä en halua silleen sensuroida. Hei, olet ilahduttanut minua videoillasi, sanoittanut tunteitani ja antanut minulle ajateltavaa. Kerroit videolla, ettet ole nähnyt Kultainen lapsi -elokuvaa. Tuskin on kasarimpaa elokuvaa kuin Kultainen lapsi. Tässä elokuvassa on muun muassa tanssiva limutölkki, joten enää sinulla ei ole mitään syytä olla katsomatta sitä. Matador Mix -karkkeja tulee föliin, koska eihän leffoja voi katsoa mässyittä. Säästä joulupyhiksi, niin laihis ei haittaa mässäilyä. Tässä on vähän ajauduttu jo sivuraiteille sen mässäilyn kanssa. Frozen Olafin joulu on vain 21 minuuttia pitkä,
mutta kun katsot sen 4 kertaa peräkkäin, on siinä jo kokonaisen elokuvan mitta. Niin minäkin aina teen. Kirjassa on lyhyitä tarinoita lähihistoriasta, kuten tarrojen keräilystä ja biologian sijaisopesta, jolla oli isot tissit. Yksi tarina on sivun pituinen. Tällä kirjalla voit treenata keskittymistä, kun luet tarinan viikossa. Se on semmoinen niin kuin poistu somesta, poistu kirjasta. Ei kun poistu somesta ja poistu tietokoneelta ja yrität tsempata yhden sivun mittainen tarina. Tämmöistä lääkitystä mä voisin varmasti suositella meille kaikille rakkaat katsojat ja kuulijat. Lego Trolls -paketissa pitäisi lukea Petri Special Edition, koska sinua ajatellen se on varmasti tehty. Kuvittele se Kinder ylläriksi. Siitä on aikaa, kun Kinder yllärit viimeksi olivat näin hyviä. Toivon sinulle hyvää joulua ja parempaa uutta vuotta. Mitkä murheesi ovatkaan, niin onnea ja jaksamista niiden kanssa. Kiva olisi, jos uutena vuotena ja miksei joulunakin jotain striimaisit, kun minulle ne on yksinäisiä päiviä, mutta älä ota paineita. Yle Areenaan on tullut postuumisti Perttu Häkkisen Automaatti rakas suomalaisesta elektronisesta musiikista. Kuuntele se ja chillaile. Terveisin nimettömänä pysyttelevä lähettäjä. Ja tässä nyt oli tämä varsin osuva yhteenveto näistä lähetetyistä tuotteista. Makeaa löytyy jokaiseen lähtöön ja myös 80-luvun pääsemme sivistämään itseään 80-lukulaisittain. Ja sen jälkeen huurtumaan mahdollisesti Olafin huurteisen seikkailun parissa. Ja sitten meiltä löytyy myös 80-lukulaista vinyyliä ja kipeästi kaivattua keskittymisharjoitusta niihin hektisiin päiviin, kun emme tiedä, minkä laitteen parissa rentoutua. Tuskin ne laitteet meille kauheasti rentoutusta suovat, mutta ehkä tämä kirja sen tekee. Hyvää joulua kaikille ihmisille siellä. Ja hyvää pyhää kaikille ihmisille siellä. Mä varmastikin tässä yritän striimata. Vähän kattelen, että mitkä on tunnelmat aivojen sisällä. Mutta halusin vain kiittää lämpimästi tästä lähetyksestä. Ja toivottaa kaikille rauhallista jouluaattoa ja yhä parempaa seuraavaa viikkoa. Ja mahdollisesti myös seesteistä uutta vuotta kaikille. Ei muuta kuin kiitos ja se on moi moi.